Meillä kurkkaamassa, kello 12 meillä on buffetta ja liikkukaa, juokaa paljon, että jaksatte tämän päivän läpi. Mä en uskalla hirveästi nyt avata tätä seuraavaa puheenvuoroa, nimittäin tässä ei kai mennä ihan tämmöinen digisisältö edellä, vaan puhutaan noin laajemmin erilaisten tietojen käyttämisestä johtamisessa. Eli tiedosta tekoihin, parempia päätöksiä Suomelle on aiheena ja puhujana tutkimusjohtaja, tietojohtamisen lähettiläs Harri Laihonen Tampereen yliopistosta. Oikein paljon tervetuloa ja annetaan taas huumaamat aplodit, niin on mukava tulla tänne lavalle. Saako mikrofonin tänne puhujalle päälle? Sytty vihreä valo. No niin, nyt alkaa kuuluunkin. Ei kauhean moni enää jaksanut nousta seisoo. Ei se mitään. Oli ensimmäinen kerta tutkijalle, kun aplodien saattelemana edes tultiin lavalle, joten kiitollinen tästä kunniasta olla paikan päällä. Kiitos järjestäjille. Terveiset Tampereelta. Yhteistyössä neuvottelimme minulle annetun otsikon. Aika kunnianhimoinen otsikko. Tietojohtaminen on ajankohtainen teema aika monessa paikkaa tällä hetkellä. Tietyllä tavalla me puhuttiin mun mielestä siitä teemasta tuossa toi ensimmäisessä Pertun alustuksessa, joka mun mielestä johdatteli aika hyvin tietyllä tavalla siihen tematiikkaan, mistä minäkin haluan puhua. Aika usein, kun tietojohtamista tai tiedolla johtamista tilataan puhumaan, niin tietyllä tavalla odotetaan jotain semmoista hyvin data-orientoitunutta ja big dataa ja open dataa ja analytiikkaa ja kauhean kovaa asiaa. Mä oon sitä mieltä, että kovaa asiaa tulee nytkin, mutta hieman pehmeämmässä muodossa. Mä haluaisin jotenkin palata siihen tietojohtamisen ihan perusteisiin ja muistuttaa teille, että mistä siinä tietojohtamisessa ylipäätänsä on kyse. Data-analytiikka ja kaikki dataan liittyvät jutut on tosi tärkeitä. Niitä tehdään kaikessa teidän arjessa ja tuolla pikaisesti kiersin tuota standivalikoimaa, niin siellä on jumalattoman monia asiantuntijoita, jotka pyörittää sitä dataa ja tuottaa sitä analytiikkaa ja tarjoaa teille niitä konkreettisia ratkaisuja. Se, mitä mä nyt haluaisin peräänkuuluttaa, on sitä, mitä tapahtuu siellä teidän päässä ja mistä te olette sitten viime kädessä vastuussa. Se data auttaa teitä elämässä eteenpäin, mutta se ei välttämättä tarjoa niitä lopullisia vastauksia. Mulla on ensinnä kaksi tosi tärkeää muistutusta. Mä ajattelin ottaa ne tähän heti ensin alkuun ja toivon, että olette kaikki kuulolla. Ja pointtina on nimenomaan, että kaikki. Kun mua vähän ärsyttää se, että tämä tietojohtaminen keskustelu näyttäytyy vähän niin kuin tältä. Et meillä on se iso julkinen hallinto, on se kunnan hallintoa tai valtionhallintoa tai melkein alueellista hallintoa, niin siellä tapahtuu sitä, mitä te ja teidän organisaatiot tekevät. Mikä on se teidän perustehtävä ja mikä on ministeriön tai minkä tahansa yksikön tehtävä. Ja sitten meillä on olemassa semmoinen pieni tietojohtamisen porukka, jota itsekin edustan, siis tietojohtamisen tutkijana, ei meitä tässä maassa ihan kauhean paljon ole. Ja sitten me yritetään huudella sieltä omista nurkistamme tai ne teidän tietoasiantuntijat siellä omissa organisaatioissa, ne käynnistää jonkun ovan kivan pikkuprojektin, ne tuottaa jonkun raportin tai selvityksen tai suunnitelman, jota sitten oikein kukaan ei lue. Ja se on aika jotenkin, kun puhutaan tiedolla johtamisesta ja siinä kalskahtaa semmoinen rationaalinen toiminta, niin onhan se nyt aika hullunkurista, että me käytetään aivan valtavasti resursseja siihen tietojohtamiseen, joka ei sitten loppujen lopuksi liity millään tavalla siihen, mitä me oltiinkaan tekemässä. Ja tässä on nyt se mun perusviesti, että se tietojohtaminen pitäisi viedä sinne organisaation perustekemiseen. Ne tavoitteet, joita sillä on sillä tietojohtamisella tai sillä teidän perustekemisellä, on yksi tapa jäsentää on 4E-malli tai 3E-malli. Yritetään tehdä taloudellisesti, tehokkaasti, vaikuttavasti ja sitten huolehtia vielä siitä, että kaikille riittää julkisia palveluita. Ja tässä se tietojohtaminen uskoakseni voi teitä auttaa, mutta se ei ole ratkaisu itsessään. Tietojohtaminen ei saa olla irrallinen harjoitus. Joskus tehdään kokeiluita ja selvitetään, että jossain tietyssä palveluryhmässä kuinka
Millainen asiakasryhmä aiheuttaa suurimman osan palveluiden kustannuksista? Näitä on tehty ja ne on tärkeää informaatiota. Mutta siinä päivittäisessä arjessa paljon isompia vaikutuksia me saadaan aikaiseksi, kun teistä jokainen alkaa toimimaan sen tiedon pohjalta. Ja siinä on se toinen viesti. Sinä olet tietojohtaja. Tiedolla johtamista ei ala tapahtumaan niin, että te käynnistätte projektin ja sysäätte vastuun jollekin muulle. Vaan se tarkoittaa sitä, että niitä tiedolla johtamisen oppeja, sitä tiedolla johtamisen autuuden tavoittelua tekee ihan jokainen. Se on helppo ajatella niin, että tiedolla johtamista on talousyksikössä tehtävä talousraportointi. Tai siellä markkinointiyksikössä tehtävä asiakasselvitys, asiakaskyselyt. Tai HR-osastolla tehtävät henkilöstökyselyt. Luonnollisesti me tarvitaan niitä. Älkää ottako liian tosissaan nyt noita, jotka näkee, että siellä on punainen ja vihreä laatikko. Varmasti kaikki ei näe. Mutta pointtina on ehkä se, että meidän pitäisi nyt liikkua kohti enemmän tuota oikean reunan ajattelua, että meistä jokainen on tietojohtaja. Kyse on kulttuurisesta muutoksesta, jossa meistä jokainen ottaa vastuuta. Meistä jokainen on keskeisessä roolissa, kun me tuotetaan sitä tietoa. Jos me syötetään sinne tietokantaan kuraa, niin sieltä tulee kuraa pihalle. Me ollaan vastuussa siitä, että me jalostetaan sitä tietoa ja käytetään sitä meidän arjessa. Tehdään fiksuja päätöksiä. Maalaisjärjen käyttö. Mä näen tässä sen saman agendan, mistä Perttu puhui aikaisemmin, että me ollaan nyt niin kuin eletään nyt sitä hurmosta siinä informaatiovallankumouksessa ja me kerätään ja tuotetaan ja laitetaan sinne tietokantoihin ja rakennetaan tietoaltaita ja rakennetaan sitä ja tätä teknistä vimpainta. Mutta sitten se seuraava askel on se, että mitä sitten. Ja se on tietojohtamisen ydin. Miten me luodaan siitä tiedosta hyötyä? Miten me tuotetaan ymmärrystä siitä, mitä tuolla ulkomaailmassa tapahtuu? Ja miten me reagoidaan siihen? Se on se tekoihin siirtymisen paketti. No sitten vähän tylsempää juttua. Tutkijan on pakko ottaa vähän niin kuin määritelmä luonteistakin. Mulle tietojohtaminen on niin kuin kolmen tason eri kysymyksiä. Ensimmäinen kaikista tärkein kysymys on se, että miten me kuvitellaan, että me ollaan tekemässä. Mistä me halutaan kerätä tietoa? Tietojohtaminen tai siihen, tämä niin kuin tiedolla johtamisen agenda on mun mielestä hyvin pitkälle arvovalintoja. On valintoja siitä, että laitetaanko me kustannustieto kansalaisten tyytyväisyyden edelle, henkilöstön tyytyväisyyden edelle. Miten me priorisoidaan näitä tietoja, miten me yhdistetään niitä tietoja ja luodaan ymmärrystä siitä, että jaksaako meidän henkilöstö tehdä kustannustehokkaasti vaikuttavia palveluita. Aika usein se johtaminen pohjautuu vahvasti siihen peräpeiliin katsovaan budjettijohtamiseen. Perttu haastoi meitä katsoon kauemmas ja ajattelee isommin. Siinä on varmaan joku viisaus, mutta varmaan siinäkin kannattaa pitää niin kuin jalat maassa ja miettiä, että mihin meillä on paukkuja. Pohtia myös niitä mahdollisia riskejä. Se on sitten sitä tiedolla johtamista. Hyödynnetään sitä tietoa, kerätään moniulotteista tietoa, että luodaan kokonaiskuvaa siitä, mitä tapahtuu. Miten me johdetaan niitä tietoprosesseja, miten me kerätään sitä tietoa, miten me jalostetaan sitä tietoa, miten me organisoidutaan, mikä kannattaa tehdä keskitetysti, mikä kannattaa hajauttaa. Kannattaako tietoaltaita rakentaa joka maakuntaan tai joka kuntaan tai joka ministeriöön? Pitäisikö olla yksi? Tämä oli kaunis ajatus jossain vaiheessa. Nyt se tietojohtamisen keskustelu siltä osin on aika lailla pirstaloitunut. Välillä vähän tuntuu, että toi koolla on vaan väliä. Mitä isommat koneet jyllää siellä meidän datahuoneissa, niin se jotenkin tuo meille niin kuin itseisarvollisesti jotenkin niin kuin hyvän olon. Mitä hyötyä me saadaan? Mitkä on sen tietojohtamisen kustannukset? Monella saralla kannattaa kehittää hyviä käytäntöjä. Mitä voidaan keskittää? Se on myös osaamiskysymys. Riittääkö meillä osaamista kauhean moneen paikkaan vai pitäisikö sitä osaamista keskittää ja pyrkiä siitä saamaan tuottavuushyötyjä, että tehdään yhdessä paikkaa? Tästä on hyviä esimerkkejä palvelukeskukset tällä hetkellä. Monia asioita on keskitetty ja saatu hyviä tuloksia aikaiseksi. Ja sitten vasta viimeisenä tulee mun mielestä ne välineet. Kun me tiedetään, mitä me ollaan tekemässä ja miten me organisoidutaan tekemään niitä asioita, jotka me koetaan arvokkaiksi, niin sitten etsitään niitä oikeita välineitä. Eikä niin, että kehitetään niitä välineitä ensin ja sitten yritetään keksiä, että mitähän näillä voisi keksiä.
Edelleen en poissulje niitä innovatiivisia kokeiluita, joissa kokeillaan jotain uutta. Totta kai sitäkin täytyy tehdä, mutta noin iso kuva. Haluaisin, että ensin mietitään, että mitä tehdään ja miksi. Ja sitten vasta ruvetaan etsiä niitä välineitä, jotka parhaiten tukee sitä meidän arvon tuottamisen prosessia. Tykkään tiivistää tietojohtamisen ytimen tähän kuvaan. Meillä on jotain tietoa ja kysymys on, että miten me luodaan siitä arvoa. Miten me tehdään sitä yhdessä sidosryhmien kanssa, minkälaisten prosessien kautta. Jossain kannattaa digitalisoida, niin kuin äsken kuultiin. Me otetaan sinne niitä kansalaisia mukaan, me otetaan sinne kolmatta sektoria mukaan, me etsitään niitä parhaita mahdollisia keinoja tuottaa arvoa siitä tietoresurssista, joka meillä on. Sitten me mietitään, että kuka tätä voi johtaa, voiko sitä johtaa. Voiko sitä meidän korvien välissä tapahtuvaa tiedon arvoksi kääntämistä, miten sitä voi johtaa, miten me voidaan kannustaa, miten me voidaan luoda sitä motia, että ihmiset oikeasti täyttää sinne tietokantoihin oikeaa dataa. Terveydenhuollossa olisi keskimäärin hyvä, että siellä olisi diagnooseja ja meillä yliopistossa on tärkeää, että me sullotaan sinne tutkintoja ja opintopisteitä, sitten kun me saadaan rahaa siitä. Että me pystytään tekemään sitä, vaikka pieni kritiikki tuossa aamun ensimmäisessä puheenvuorossa tulikin meidän jämähtäneitä koulutusinstituutioita kohtaan, että olemme historiallisia jäännöksiä, mutta mä uskon vahvasti siihen, että meillä on kuitenkin annettavaa tälle yhteiskunnalle. Ehkä minäkin perustan webbikaupan. Mutta se, mikä on nyt mun mielestä se, tämä on se niin kuin perinteinen tietojohtaminen sen ajatus. Miten me luodaan arvoa siitä tiedosta? Ja nyt viime aikoina mä oon entistä enemmän kiinnostunut kysymyksestä, että joka ilmestyy ihan just kohta. Että miten meidän yhteiskunnallinen kehitys, meidän kehittyvä arvopohja muokkaa sitä, että mitä informaatio, mitä tietoa me halutaan. Se on arvovalinta, millä tiedolla me johdetaan. Mitkä on ne arvot, joilla me halutaan johtaa? Minkälaista yhteiskuntaa, minkälaista Suomea me ollaan rakentamassa? Ja se on nyt tällä hetkellä jotenkin, mun mielestä se oli siinä niin kuin Pertunkin puheenvuorossa sisällä, että me ollaan nyt menossa kohti semmoista maailmaa ja osittain ollaan jo siinä, että meillä on kaikki mahdollinen tieto taskussa. Ja nyt meidän pitää tehdä isoja valintoja, että millä tiedolla me halutaan johtaa. Miten me halutaan organisoida meidän julkinen sektori, tuottaa mahdollisimman paljon hyötyä ja luomaan semmoinen ympäristö, missä yritykset pystyy kukoistamaan ja kansalaiset voi hyvin. Ja tätä kautta tietojohtaminen on mun mielestä paljon isompi kysymys. Siellä on paljon perustavanlaatuisempia kysymyksiä kuin se, että mikä numero me nostetaan johonkin meidän raporttiin. Se on tärkeää. Se tuottaa meille ymmärrystä siitä, mitä ympäröivässä maailmassa tapahtuu. Mutta sen jälkeen, kun te saatte sen raportin siihen pöydälle, te olette vastuissa eri asioista. Täällä on todennäköisesti tekniikan ihmisiä, henkilöstöihmisiä ja talousihmisiä. Teille on tärkeää ne omat numerot. Mutta sitten te teette valintoja. Minkä numeron te menette esittämään sinne johtajalle? Tai miten te kommunikoitte alaisille sitä, että mitä me ollaan tekemässä? Miten te tiedolla johdatte? Ne on niitä kysymyksiä, joissa teistä tulee se tietojohtaja, tiedolla johtaja. Valintoja. Julkinen sektori. Valtiohallinto. Ei ole tiedolla johtaminen vain sitä raportin lukemista, vaan te olette vastuussa ainakin näistä asioista. Tämä on jo vuosituhannen alusta artikkeli, jossa pohdittiin, että mitä tietojohtaminen on julkishallinnossa. Tehostaa päätöksentekoa. Jes, voitte tehdä parempia päätöksiä, saatte ajanmukaista tietoa ja tiedätte, mitä tapahtuu, kuinka henkilöstö voi, miten talous makaa, missä mennään, minkälaisia ulkoisia uhkia tulee, miten maailma muuttuu ja miten meidän tulee reagoida. Mutta mä haluaisin nähdä, että toi ja kakkonen, kolmonen ja nelonenkin on ihan jumalattoman tärkeitä juttuja, kun puhutaan teidän tekemisestä. Kansalaiset mukaan, siitä puhuttiin äskeisessä paneelissa. Minkälaisia palveluita kansalaiset haluaa, pystyy, kykenee käyttää? Halutaanko me tehdä digitalisaatiota vain sen vuoksi, että me säästetään rahaa? Vai halutaanko me tehdä sellaisia palveluita, jotka parantaa palvelun laatua ja saatavuutta niin ikään? On niitä valintoja. Itse olen nähnyt paljon järjestelmiä, joissa on varmaan menty se rahakärki edellä. Onneksi tästä asiasta on puhuttu paljon ja on aivan fantastisia julkisia palveluita tällä hetkellä jo sähköisin. Ne on niitä valintoja.
Me luodaan kyvykkyyttä. Meillä on hienoja ohjelmia. Tietokirja saa varmaan tässä yhteydessä mainostaa. Meillä on Aurora AI:ta, meillä on hienoja sellaisia ohjelmia, jotka rakentaa yhteiskunnallista kyvykkyyttä. Ne parantaa tuottavuutta, ne parantaa saatavuutta, ne tekee vaikuttavampia palveluita, ne tekee paljon hyvää yhteiskunnalle. Ne luo edellytyksiä. Ne on niitä tietojohtamisen tehtäviä, eikä vain se yhden raportin lukeminen ja sitten päättely siitä, että onko tuo nyt numero paljon vai vähän. Se on osa sitä prosessia, mutta ei välttämättä se tärkein osa. Yliopistoedustajana tietenkin näen erittäin tärkeänä roolissa myös tässä, että me koulutetaan ihmisiä. Perttu tarjosi omaa lukujärjestystä. Me ollaan tehty isoja uudistuksia ja peruskoulussa on tehty uutta OPSia ja maailma muuttuu. Tärkeää on se, että me yritetään tarjota tuleville sukupolville semmoisia kyvykkyyksiä ja osaamisia, joilla he pärjää sitten tulevassa maailmassa. Ja kysymys ei ole ihan helppo, että mitä ne tarvii. Vaikea tietää 5 vuoden päähän, saati 10 vuoden päähän. Se on sitä tiedolla johtamista, kun me mietitään ja punnitaan erilaisia vaihtoehtoja. Kerätään tietoa ja mietitään, että minkälaisia koulutuspanostuksia tarvitaan. Tämä tiedolla johtamisen keskustelu tällä hetkellä tosi vahvasti pyörii tämän näköisen syklin ympärillä. Tätä voidaan piirtää monella eri tavalla. Liiketoimintatiedon hallinnan sykli, tiedolla johtamisen sykli, on erilaisia terminologioita. Mutta kaiken keskiössä on se, että meillä on jonkin näköinen päätöksen tietotarve. Me hankitaan tietoa, prosessoidaan, analysoidaan. Me jaetaan sitä tietoa tarvittaville tahoille siellä organisaation sisällä tai organisaation rajapintojen yli. Näissä kaikissa on omat tutkimukselliset haasteensa ja sitten se vitonen. Hyödynnetään sitä tietoa, tehdään päätöksiä, tehdään valintoja. Päätös kuulostaa jotenkin kauhean pieneltä asialta. Mun mielestä silloin, kun me puhutaan siitä, mitä te teette, rakennatte parempaa Suomea, niin silloin ne on valintoja. Yksittäiset päätökset johtaa sitten johonkin joskus hyvin isoihinkin valintoihin. Tästä löytyy paljon esimerkkejä, ei mennä tähän sen enempää, menkää kiertelemään tuonne standeja, siellä on teille tarjolla esimerkkejä ja konkretiaa. Nostin tietokirin. Jostain tuoreesta toi blogikirjoituksesta tämmöisen esimerkin. Tätä dataa on paljon tarjolla. Teillä on tarjolla niin ulkoisia palveluntarjoajia, teidän omissa organisaatioissa on niitä analyytikkoja, jotka tuottaa teille tietoa, auttaa teitä ymmärtämään, mitä maailmassa tapahtuu. Käyttäkää sitä. Se, mistä puhutaan liian vähän, on aineeton pääoma. Tietopääoma. Rakkaalla lapsella on paljon erilaisia nimiä. Tähänkin viitattiin tuossa tervetulopuheessa, että meillä on sitä inhimillistä pääomaa. Sen lisäksi meillä on organisaatiossa rakennepääomaa ja suhdepääomaa. Te rakennatte sitä aineetonta pääomaa, sitä kyvykkyyttä, jolla tämä maailma tai Suomi nyt ainakin porskuttaa. Ja mun mielestä tietojohtamisen yksi keskeinen kysymys on ymmärtää, kun mulla oli se puukuva, missä oli se tieto ja arvopallo, että mikä se tietopallo on. Mikä on sitä Suomen korvaamatonta, meille arvokasta, aineetonta pääomaa, jolla me pärjätään kansainvälisessä kilpailussa. Siihen liittyy ne osaamiskysymykset yksilötasolla. Siihen liittyy se kyvykkyys, se rakennepääoma. Minkälaisia prosesseja, minkälaisia toimintamalleja me rakennetaan. Mitä me halutaan? Keskitetäänkö kaikki Helsinkiin? Hajautetaanko? Ne on valintoja, ne on arvovalintoja. Ne on myös poliittisia valintoja. Me äänestetään ne päättäjät. Te tarjoatte tietoa sinne päätöksenteon tueksi, sillä tiedolla on merkitystä monella eri järjestelmän tasolla. Tästä hyvä esimerkki jälleen kerran tietokirjasta. Jotenkin tämä lainaa analyytikko päiväksi tässä niin kuin. Kun se vähän keskustelu, mitä olen tästä kuullut, niin tämä kalskahtaa siltä analytiikalta. Mutta mä jotenkin haluan nähdä tämän paljon isompana juttuna. Mä näen tämän aineettoman pääoman juttuna. Me tuodaan ihmisiä yhteen. Me laitetaan ihmisiä keskustelemaan datan pohjalta sitä, että missä me mennään. Me luodaan rakenteita, me luodaan toimintamalleja, joissa me pyritään kehittämään entistä parempia prosesseja, entistä parempia päätöksiä. Me siirretään sitä osaamista. Jos tuolla organisaatiossa A on yksi hyvä data-analyytikko ja se menee tuonne organisaatioon B, niin se opettaa samalla. Se vie sitä kulttuuria. Se ei ole pelkästään niistä analyytikoista kiinni, vaan ne on ne ihmiset, jotka sitten tulee sinne analyytikon luo, että mulla olisi tämmöinen tietotarve, pystykö auttaa.
niin samalla me koulutetaan niitä johtajia, päätöksentekijöitä kysymään oikeita kysymyksiä. Perttu puhui siitä, että olemme juuri niin arvokkaita kuin se informaatio, mitä meillä on. Mä jotenkin näkisin, että ne kysymyksetkin on aika tärkeitä. Kaikkea ei voi eikä tarvitse tietää. Jos osaa kysyä hyviä oivaltavia kysymyksiä, niin silläkin saa jo paljon aikaiseksi. Miksi me tehdään näin? Miksi ei me tehdä jollain toisella tavalla? Menkää tietokirjan standille kysyä lisää. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Tietojohtamiseen liittyy erilaisia rooleja. Kuinka moni täältä kuuluu ensimmäiseen ryhmään? Tietohallinnon väki vetää infran pysty. Eni vaan, kato, tietohallinto on vähän ehkä tuolla takapenkissä. Mitäs analyytikkoja? Analyytikot on tullut rohkeasti etupenkiin aika vähän. On siellä takapenkissäkin yksi. Mitäs sitten niitä päätöksentekijöitä? No niin, ja sitten on niitä, jotka ei tunnusta. Nyt se ongelma, minkä olen käytännössä havainnut, on se, että kun te kaikki ajattelette tietojohtamisesta, tiedolla johtamista eri tavalla, te olette kaikki ihan yhtä tärkeitä. Ei tietojohtamista tule mitään, jos ei teitä ole kaikkia. Mutta pitäisi päästä puhumaan yhteistä kieltä. Kun kaikki tarkoittaa eri asiaa, kaikilla on eri kysymykset. Ja kun se kysymys esitetään ja siihen haetaan se vastaus, niin syntyy uutta tietoa, syntyy eri tieto. Teidän vastaukset on erilaisia. Ja kun ne vastaukset on erilaisia, syntyy erilaista toimintaa. Onko kestävyysvaje kuinka monta miljardia? Pitääkö leikata vai elvyttää? On helppo esimerkki. Kun ne vastaukset on erilaisia, niin silloin ratkaisu vaihtoehdoksi nousee se, että meidän täytyy pystyä juttelemaan. Meidän pitää synnyttää yhteistä kieltä, yhteistä tulkintaa siitä, että mikä on se tilannekuva. Se todennäköisesti herättää uusia kysymyksiä, miksi tilannekuva on tämä. Sitten tarvii kerätä lisää tietoa. Soittaa analyytikolle, hei nyt heräs kysymys. Analyytikko sanoo, että nyt tarvitaan uusi rajapinta kahden tietojärjestelmän välillä, niin sitten tulee tietohallinto auttaa, että tässä. Voi olla, että siinä tarvitaan jotain ulkopuolista palveluntarjoajaa, joka vähän kodaa jonkun rajapinnan sinne. Tämä on yhteispeliä. Ja se keskeinen kysymys on se, että mitä me ollaan tekemässä, mitkä on meidän eväät päästä sinne, alkaa aikanäköjään olemaan vähissä, mitä tulisi tehdä ja kenen. Sitten aletaan puhua tiedolla johtamisesta, kun aletaan tekemään toimenpiteitä. Ei se, että me kerätään ja koostetaan ja rakennetaan allasta, niin se on vasta ensimmäinen pysäkki. Sen jälkeen pitää alkaa tapahtua. Keskustellaan tulkinnoista, luodaan yhteistä tilannekuvaa, kuunnellaan ja opitaan. Ei vaan pölötetä sitä omaa agendaa, ja kun nyt tämä kaikista tärkein asia on tämä talous. Tai että kun tämä henkilöstö on nyt ainut, joka on väli. Ne on kaikki tärkeitä näkökulmia. Ja tietojohtamista on se, että me tuodaan ne näkökulmat yhteen ja mietitään järkeviä tapoja toimia. Yhteenveto. Mitä meidän siis täytyy tehdä? Meidän täytyy lukea sieltä strategiapumaskasta, että mitäs me oltiinkaan tekemässä. Mikä oli se meidän perustehtävä? Minkälaisia kysymyksiä meille herää siihen perustehtävään liittyen? Ollaanko me tekemässä nyt niitä asioita, jonka me oikeasti uskotaan vaikuttavan siihen tavoiteasetantaan, mikä meillä on? Mitä osaamista se edellyttää? Minkälaista aineetonta pääomaa? Mitä tarvii yksilöiden osata? Jos kaikki palvelut digitalisoidaan, niin mitä tarvii valtionhallinnon henkilöstön tai kuntaorganisaation osata? Mitä kyvykkyyttä tarvitaan? Minkälaisia prosesseja, toimintamalleja, johtamiskäytäntöjä me tarvitaan? Mitä tietoa me tarvitaan päätöksenteon tueksi? Minkälaisia raportteja tarvii luoda ja kuka niitä pystyy tekemään? Kun tiedetään, mitä pitäisi tehdä, niin sitten mennään sinne mittaamisen puolelle. Syntyykö niitä tuloksia? Se on aika vaikea kysymys. Ne vaikuttavuusasiat on vaikeita mitata. Mutta ei sen tarvitse olla edes täydellinen aina sen mittari. Täytyy vaan kyetä ymmärtämään, että tapahtuuko niitä asioita, mitä me on suunniteltu tekevämme ja uskotaan, että ne tekee sitä vaikuttavuutta, mitä me halutaan. Tehdäänkö asioita oikein? Tehokkuuskysymykset. Se on sitä äsken nähtyä PowerPayta, mikä on se tuottavuus ja mihin me allokoidaan sitä rahaa, missä me saadaan vaikutuksia aikaiseksi.
Se on sitä tiedolla johtamista. Ja sitten kun meillä on se tieto, niin sitten tulee se vaikea osuus. Pitää pystyä muuttamaan se tieto teoiksi. Ja siitä olette vastuussa te. Kiitos.